Ole yrittäjä, he sanoivat. Maksa verot, maksa palkat, maksa laskut ja eläkkeet. Ei noin vähän, ei liikaa, ei myöhässä, ei mitään ainakaan itselle. Ole yrittäjä, he sanoivat. Muista levätä. Ei noin, lepää öisin. Ei kun herää viideltä, voittajat herää viideltä. Älä nuku, älä sairastu, älä masennu. Älä ole aina noin iloinen, yltiöpositiivinen, feikki, menestyjä, idealisti, riistokapitalisti, porvari, haihattelija, yliyrittäjä, taivaanrannan maalari, sulla kävi vaan tuuri. Asiakkaat eivät voi kontrolloida itseään. Asiakkailla on tarpeita. Verkostoidu, markkinoi, palvele asiakasta, ole auki 24/7. Lue mailit, vastaa mailit, postaa someen, ei tuota. Älä näytä, jos väsyttää, älä näytä, jos ei väsytä. Älä spämmää, älä tyrkytä. Myynti on auttamista, auta ihmisiä. Ole yrittäjä, he sanoivat. Älä tee konkurssia, älä tee itsemurhaa, älä menesty. Älä tienaa, älä kasva, älä onnistu, älä tee niin paljon töitä, yritä edes. Tee enemmän, sinusta ei ole mihinkään, sinusta on kaikkeen. Pystyt mihin vaan, kaikki on mahdollista. Mitäpä se hyve jää, ei se kuitenkaan onnistu. Älä lannistu, yrittänyttä ei laiteta. Mitä minä sanoin, näin on aina tehty. Ole yrittäjä, he sanoivat. Suomi kuntoon, talous kuntoon, työpaikat kuntoon, yrittäjä ihan paskaan kuntoon. Älä valita, älä lopeta, hoida YEL, palkkaa lisää väkeä. Hymyile, palvele asiakasta, asiakas on aina oikeassa, asiakas maksaa sun palkat. Tarvit lisää asiakkaita, tarvit vähemmän töitä. Milloin sulla oikein on lomaa? Ootko sä taas lomalla? Teetkö ikinä töitä? Teetkö liikaa töitä? Mitä sä oikein teet työksesi? Ilmoita alvit, ilmoita palkat, tee matkalasku, hoida rahoitus, soita Finveraan. Älä polta itseäsi loppuun. Älä jätä viime tinkaan, älä tee liian ajoissa, tee netissä. Älä sittenkään tee netissä. Soita PRH-neuvolta puhelimeen. Ei, kun soita verottajalle. Älä soita, älä mailaa. Laita kirje. Ei postitse. Ole yrittäjä, he sanoivat. Ole tämän maan selkäranka. Älä nitise, älä natise. Ole vain yrittäjä, he sanoivat.